Mun aiheena oli tällainen kuin tietoisku Euroopan tuhkarokkotilanteesta. Entä Suomi? Ensimmäinen tietoisku on se, että WHO:han pyrkii hävittämään tuhkarokon Euroopasta. Itse asiassa WHO on pyrkinyt hävittämään tuhkarokkoa Euroopasta jo jonkin aikaa. Ensimmäinen tavoite oli vuonna 2010. Sitten emme onnistuneet. Päätimme siirtyä vuoteen 2015. Emme onnistuneet siinäkään. Ja nyt jälleen on asetettu uusi tavoite vuoteen 2018. Nyt sitten onkin tässä vaiheessa hyvä pohtia, että kuinka meillä menee. Me ollaan saatu jonkin verran viime aikoina median huomiota myös tästä Euroopan tuhkarokkotilanteesta, ja siksi minä ajattelin provosoivasti kysyä, että onkohan se mediahuomio siksi, että meillä menee niin hienosti. Kaikki Euroopan maat ovat vihreällä, eli tuhkarokko ei näy missään, ja lapset iloisena leikkivät niin kuin tuolla yläkulman kuvassa. No, totuus on valitettavasti toisenlainen. Eli nyt niin vuonna 2017 tuhkarokkoa on raportoitu huomattavan monessa Euroopan maassa. Muun muassa Itävallassa, Belgiassa, Bulgariassa, Tanskassa, Ranskassa, Saksassa, Unkarissa, Italiassa, Romaniassa, Espanjassa, Ruotsissa, Sveitsissä. Eli ei kovin hyvältä näytä nyt tämän vuoden 2018 suhteen. Tuossa viereisessä kuvassa, mitä isompi punainen pallo, sitä enemmän tuhkarokkotapauksia. Nämä tapauksen karttatiedot niin perustuu tämmöisen ECDCin Euroopan tautikeskuksen tuhkarokkotapausmääriin. Nämä jonkin verran laahaa jäljessä, että siinä mielessä niin en nyt tuohon mitään lukuja laittanut. Tarkastellaan vähän tarkemmin muutamia näistä maista erikseen. Lopuksi tuohon laitoin sitten erikseen vielä huomiolla punaisella näitä maita, joihin Suomestakin matkustetaan huomattavan runsaasti. Eli muun muassa Ranska, Saksa, Italia, Espanja ja Ruotsi on sellaisia paikkoja, joihin Suomesta paljon matkustetaan, ja tuhkarokon saaminen on oikeinkin mahdollista. Tosiaan sitten lupasin poimia muutamia maita hieman tarkemmin käsittelyyn. Ensimmäiseksi haluan nostaa esille Romanian johtuen siitä, että siellä on kaikista eniten tuhkarokkotapauksia nyt ollut sitten vuoden 2016 alun jälkeen. Romaniassa uskaltaisin veikata ja väittää, että voi olla vähän raportointiongelmaakin, että ihan kaikki tuhkarokkotapaukset eivät edes tietoomme tule. Ja nyt kun vielä viime yönä pohdiskelin, että mikäköhän se Romanian nykyinen tuhkarokkotilanne on, niin katselin romanian kielisiä paikallisten terveysviranomaisten sivuja, ja kyllä siellä taisi olla jo yli 4000 tapausta, mutta en nyt uskaltanut sitä tuohon kirjata, koska romanian kielen taitoni on hieman huono. 17 kuolemaa kannattaa huomioida, ja maissa, joissa rokotuskattavuus on alhainen, niin voi olla sitten, että osa sairastaa aika pienenä jo tätä tautia. Haluaisin erityisesti huomauttaa, että Romanian rokotuskattavuus ei riitä torjumaan tuhkarokon kaltaista erittäin herkästi tarttuvaa tautia. Ensimmäisen rokotteen kattavuus on 86%, se ei riitä. Tässä on hyvä esimerkki siitä. Sitten matkustetaan Italiaan. Erityisesti jos matkustaa tuonne vihreän lipun alueelle Pohjois-Italiassa, niin kannattaa varautua ottamaan MPR-rokote tällä hetkellä. Myös Keski-Italiasta on raportoitu paljon tuhkarokkotapauksia. Vuonna 2017 on tosiaan raportoitu 1010 tuhkarokkotapausta. Kertoo siitä, että tuhkarokko, kun se lähtee leviämään, se leviää nopeasti, jos rokotuskattavuus ei ole riittävä. Haluaisin huomauttaa myös sen, kun terveydenhuollon ammattilaiset tässä puhuu, niin terveydenhuollon ammattilaisten välityksellä tuhkarokko leviää vielä nopeammin. Eli kannattaa ehdottomasti huomioida, että terveydenhuollon ammattilaisilla on hyvä olla tämä tuhkarokkosuoja kunnossa.
113 terveydenhuollon työntekijää on sairastunut tuhkarokkoon. Sen jälkeen voidaan siirtyä Belgiaan, ei onneksi Brysselin alueelle, vaan Valloniaan, joka on tuossa Belgian niin kuin eteläosia Ranskan ja Saksan rajoja vastaan. Siellä on ollut myös tuhkarokkoepidemia joulukuun lopusta 2016 lähtien valloillaan. Ja meillä on tosiaan valitettavasti sieltäkin raportoitu 117 tuhkarokkotapausta. Terveydenhuollon työntekijöitä on sairastunut myös siellä ja tällä kertaa ajattelin nostaa teille huomion arvoiseksi aiheeksi sen, että 43% näistä potilaista on tarvinnut sairaalahoitoa. Voisin kuvitella, että sairaalaan ei ihan vähässä kummassa viitsi tuhkarokon vuoksi lähteä. Et tietenkin, jos on mahdollista, niin hoidetaan kotieristyksessä, koska ne eristystoimet sairaalassakin on sitten sen verran mittavia. Et kieli vähän siitä, että kyllä siellä komplikaatioitakin varmasti esiintyy. Ja mikä on mielenkiintoista, niin yksikin tuhkarokkotapaus maahan tuotuna niin voi kyllä sitten riittää epidemian käynnistymiseen. Et en tiedä, onko tässä tapaus ja tämä on aiheuttanut nämä kaikki muut, mutta nämä on ainakin tyypitetty samaan ryhmään ja tosiaan tämä indeksitapaus on matkustanut Romaniassa edeltävästi, että ei siihen paljon sitten tarvitse, että saadaan tuhkarokko taas jälleen kerran sellaiseen maahan, jossa rokotuskattavuus ei ole 2 MPR-rokotteen osalta riittävä. Aletaan lähestyä Suomea ja mennään tuohon meidän naapurimaahan Ruotsiin. Vuonna 2017 15 tuhkarokkotapausta. Ystävämme Ruotsin raportointi uskoisin on erittäin hyvää. Ja tässä nähdään se, että vaikka Ruotsissa on erittäin hyvä rokotuskattavuus, paikalliset viranomaiset puhuvat 97% rokotuskattavuudesta, niin kyllä niitä tuhkarokkotapauksia silti esiintyy. Ja mä uskoisin, että tämä voi johtua siitä, että ilmeisesti sielläkin on vähän tämän tyyppinen ongelma, että alueellinen rokotuskattavuus on paikotellen sitten matalampi. Mutta näitä tapauksia on tosiaan ollut, suurin osa näistä tapauksista on ollut ilmeisesti ymmärtääkseni Tukholman alueella. Ja tietenkin kun miettii tätä Suomen ja Tukholman välistä laivaliikennettä, niin odottelemme vain milloin se rantautuu tänne Suomeen. Suomestahan tuhkarokko on hävitetty, että MPR-rokotukset aloitettiin vuonna 1982 ja 1975 vuoden jälkeen on saanut tämmöistä yksittäistä tuhkarokkorokotetta ja näettekin, miten hienosti sitten sen jälkeen nämä tapausmäärät on lähtenyt laskuun, mutta kyllä meillä edelleen esiintyy 0-5 tapausta vuosittain. Tuossa vuosi 2011 oli sellainen vuosi, jolloin Suomessa oli tuhkarokkoepidemia ja tämä heijasteli vähän tätä tilannetta Euroopassa. Euroopan tuhkarokkotilanne oli tällöin erittäin huono. Ja odottelemme nyt vain, kuinka käy tällä kierroksella sitten. Nollavuosia meillä on myös ollut tuossa 2000-luvun alkupuolella, että osoittaa sitä just, että tässä rokottamisessa ei voi herpaantua, että jos me pidetään hyvä rokotuskattavuus yllä, niin nollavuosiinkin on kyllä mahdollisuus päästä. Suomessahan vielä rokotteet annetaan varsin varhaisella iällä, esimerkiksi Ruotsissa, kun tutkiskelin noita tietoja, niin annetaan rokotteita hieman myöhemmin. Siellä taisi olla 1,5-vuotiaalle ensimmäinen MPR ja toinen MPR annettiin 6-8-vuotiaille. Että mietiskelin sitäkin eilen illalla tehdessäni tätä esitystä, että onko siinä kenties sitten jotakin, mihin tarttua. Tuossa jo vähän sivusinkin sitä, että ei se määrä, vaan se tuuri. Eli jo yksikin tuhkarokkotapaus voi johtaa aivan merkittäviin torjuntatoimiin. Ja tässä otan esimerkkinä tuhkarokkotapauksen Raaseporista joulukuulta 2016. Meillä kävi oikeasti aika hyvä tuuri, koska jos me mietitään, että
Meillä on kaksi koulua, jossa on näin eri rokotuskattavuudet. Kumpaan kouluun tuhkarokko iskee todennäköisemmin? No tietenkin tuohon alla olevaan. Mutta tällä kertaa kävi niin, että raasepolilaisen koulun työntekijä X sairastui tuhkarokkoon ja koululla oli vain alle 5 oppilasta, jotka olivat täysin ilman rokotussuojaa. Entä jos siellä olisi ollut yli 50 oppilasta, jotka on täysin ilman rokotussuojaa, joka on myös Raaseporissa ihan todellisuutta. Niin kyllä paikallisen hygieniahoitajan kanssa kun keskustelin, niin tulimme siihen tulokseen, että juuri näin, että huh. Ja sitten haluaisin lopettaa tämän mun lyhyen tietoiskun vaan siihen muistutukseen, että tartuntatauti-ilmoituksen on voinut tehdä sähköisesti tämän vuoden alusta alkaen. Ja tosiaan tuhkarokko on nyt tässä uudessa tartuntatautilaissa ja asetuksessa niin luokiteltu yleisvaaralliseksi tartuntataudiksi, joka tosiaan antaa meille mahdollisuuksia sitten työstä, päivähoidosta ja oppilaitoksesta pidättämiseen ja lisäksi näihin karanteeni- ja eristämisasioihin. Toisaalta sitten tuhkarokolle altistunut tai tuhkarokkoon sairastunut saa oikeuksia tämän tartuntatautipäivärahan muodossa. Tässä välissä ei oikeastaan meillä kysymyksiä ollut tarkoitus nyt sen kummemmin käydä läpi, mutta me jatkamme kohta keskustelulla sitten. Joo, tuosta on tullut jo verkon kautta yksi kysymys. Me voidaan sitten ottaa, se liittyy nimenomaan rokottamiseen. Ja mun mielestä tämä Marin esitys on erittäin niin kuin hyvä ja pitäisi herätellä nyt terveydenhuollon ammattilaisia myös tekemään kaikkensa niin kuin tämän meidän rokotuskattavuuden eteen. Me kohta katsotaan noita rokotuskattavuuskarttoja. Mä poimin täältä nyt tämän yhden kuvan esille. Eli kun me olimme ensiksi saaneet tämän tuhkarokon endemiset, eli kotoperäiset tartunnat hävitettyä täältä Suomesta 1990-luvun puoliväliin mennessä pois täältä maasta, samalla hävitettiin kaikki tuhkarokkoon liittyvät jälkitaudit ja komplikaatiot ja nämä, niin sitten meillä pitkälti Euroopan tilanteen takia niin vuonna 2011 oli tämä piikki, ja se oikeastaan liittyi siihen, että silloin Euroopassa oli erittäin iso epidemia Ranskassa. Siellä oli yli 30 000 raportoitua tapausta, siellä oli useita kuolemia, siellä oli keuhkokuumeen takiahan sitä yleensä joudutaan sairaalaan, jos on hyvä tuuri, sanoisinko näin, koska sitten jos on huono tuuri, niin joutuu sitten sairaalaan aivotulehduksen takia, joka on myös tuhkarokon komplikaatioita, että ja joka useimmiten jättää sit myös pysyviä vaurioita, jos siitä selviää hengessä. Mä muistutan myös sitä, että tuhkarokkoon, niin kuin ei muihinkaan näihin MPR-tauteihin, ei ole vihurirokko eikä sikotauti, ei ole olemassa spesifistä antiviraalista hoitoa. Se hoito on ihan muuta, se on muuta oireenmukaista hoitoa, ja sitten pannaan kädet ristiin ja peukut pystyyn ja toivotaan, että hyvin käy. Jos tulee tämmöinen vakavampi tapaus. Että tämä ei ole leikkitauti, tämä ei ole mikään lasten pelkkä rokkotauti, vaan tämä on tosiaan vakava sairaus, huonolla tuurilla siihen menehtyy. Ja ensimmäisenä siellä, sit kun käy tämmöinen epidemiatilanne, niin ensimmäisenä sieltä menehtyy sitten immunipuutteisia, ne jotka on sairauden tai sairauden hoidon takia, joilla on puolustusjärjestelmä heikko. Ja tuhkarokkoepidemia tyypillisesti täällä vähän vilahteli näissä Marin slaideissa, että tuhkarokkoepidemiat yleisesti, että jos siellä esimerkiksi on ollut vajavuutta siellä aikuisemmissa ihmisissä, näissä suojissa, nuorissa aikuisissa, niin vaikka se ensiksi iskee sinne, sen jälkeen se löytää sen maan ne pienimmät lapset, eli ne, jotka ei ole tullut vielä siihen rokotusikään. Oli se sitten jossain maassa 1 vuosi tai 1,5 vuotta, niin se ehtii poimia sieltä ne nuorimmat lapset. No nyt sitten, jos tämmöinen ihan pieni lapsi, siis tämä jälkitauti, mistä kohta sanon, niin voi tulla kenelle vaan. Mutta jos ihan pieni lapsi sairastuu, sanotaan alle 1-vuotias sairastuu tuhkarokkoon, niin erityisesti silloin nähdään riski vielä sitten sille ehkä, miten mä nyt sanoisin, ehkä kaikkein karmeimmalle jälkitaudille. No kaikki olihan nuokin jo tarpeeksi karmeita, nuo jälkitaudit, mitä luettelin. Mutta kaikkein karmein jälkitaudu ehkä nyt omalla tavalla on kuitenkin sitten se SSPE, joka on siis se hitaasti aivoja tulehdut, niin kuin tuhkarokkovirus, kun jos sen oikein pienenä on sairastanut tai sama se sairasti myöhemminkin, niin voi jäädä sinne elimistöön, se voi
tämmöisen hitaasti kehittyvän ja etenevän aivotulehduksen, joka yleensä ilmenee vasta 7-10 vuotta sen sairastumisen jälkeen. Ja se johtaa aina vammautumisen kautta kuolemaan. Että tämä ei ole mikään leikkitauti. Ja näitä SSPH-tapauksia oli Suomessakin silloin, kun meillä vielä oli epidemiat ennen kaikkea rokotuksia ja näin, niin meillä oli joka vuosi näitä tapauksia. Meillä oli joka vuosi tuhansia ihmisiä joutui tuhkarokon takia sairaalahoitoon. Et me on kyllä tämä oma osamme täällä Suomessa nähty näistä komplikaatioista. Ja se vaan nämä komplikaatiot unohtuu sitten, kun ei enää nähdä niitä varsinaisia tauteja ja niihin liittyviä juttuja. Ehkä meistä kukaan enää haluaisi takaisin niitä. Et sen takia se on se rokottaminen hirveän tärkeää. No, näytän tässä, me ollaan molemmat vielä sitten vastailemassa kysymyksiin.